kaikille, jotka on tässä tapahtumista kertoneet omissa kanavissa, on 52. Ensimmäinen erä tosiaan, eli menossa on Suomi MM-raakas 5-6, koskee kymillä ollaan. Maasissa Olli Tuominen FFG:tä, eli kotis oli miehiä. Tuominen käy pamauttamassa. Ja ensimmäinen erä työmään Suomen kerran. Se etäisyys on avioilla, kädet ylhäällä. Pitkää janaa, pitkää aina, kädet ylhäällä. Hyvä. Kovia. Siinä tynnisellä pikkusen pidempi ulottuvuus, mutta ainakin meidän jalkojen puolesta kolahtelee noin alapuolella välillä siihen. Parempi on etäisyys hallinnassa. Asiantuntija sanoi, että mikä oli vikana? En mä tiedä, sillä on ehkä vähän turha paljon siinä kaverin liikkeessä. Miten se takakuri osui? Kaveri blokkasi niistä kurista vaikka tulee päällemästä. Se oli niinku siinä. Joo, ei saanut voimaa siihen kurista. Sehän ei sinänsä tuolla hytkisellä hän oli erittäin hyvin noin kyllä huutin sisällä. Oli missään. Kuitenkin se jotenkin loppu sit se vääntö siitä. Vääntövara. Se on tosi vaikea yhden käden saada puristettua kaverista ilmaa pois. Ja sitten tehdään kyllä pisteet ainakin jos ensimmäinen erä, niin oli vähän kymmisen nimeet. Sen verran dominoiva oli tuo viimeinen. Oli jo puoli minuuttia. Katsotaan nyt sitten. Tässä jalkaa! Se jalkaa! Tapahtua. Hienoa! Päällään pikkuisen kynnilleen hakee tämmöistä korkeata potkua. Ja hieman vastaan. Helppoja hyvä! Hyvä! Kynnille vasta alakkeen tulee. Hyvä! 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 Vedä vaan päälle!
siihen. Tolpana. Ei, kiristä se triangeli. Appi loppu, mutta hapan käden. Tosiaan tää on toinen. Olli Tuominen FFG:ltä. Sinisessä asioissa. Ota kaveri alas kiinni! Kiristyneet käsiksiä! Jalas kiinni, Max! Katsotaan nyt mikä on tilanne. Ja sinä! Tai katsotaan näin, mutta sinisellä mennään kyllä.